Vaitin sanoa, että se on edistänyt kisastujia jo itselle, sillä on kato aurettu alue. Ei ole 3 viikkoa mitään asiaa perheellä siinä. Autotalli. Muilla hiipihuolella siihen kuuluu työhyvinvointi, että jos sä lähdet kotoa, sä ajattelet, että jes, mä pääsen töihin. Sen jälkeen sun työkaverit huomioi sut töissä, sanoo huomenta ja kysyy vähän, miten meni. Ja sen jälkeen, kun se työpäivä on kulunut, se lähtee hyvillä mielin tosta niin kuin kotiin. Eli tavallaan se hyvä työpaikka antaa sulle sen niin kuin puolet siitä päivästä sellaista hauskaa aikaa ja kaikki toimii niin kuin hyvin. Se on se, mihin niin kuin yritys tähtää. Kyllä aina vähän pitää olla taustaharjoissa, ei kukaan muu muuta lähi radiossa. Tosi harvoin on semmoinen aamu, kun töihin lähtee, että niin kuin miettii sitä, jäisikö sitä kotiin makaa, vaan että ihan mielellään tulee aina aamulla töihin. Jos sä meet mihinkä tahansa liikkeeseen tai yritykseen tai paikkaan, jos siellä on huono olla, niin sehän paistaa jo siitä, kun sä avaat se ulko-ove. Eli sehän välittyy asiakkaaseen jo ihan niin kuin suoraan. Hakala-yhtiöt, Marika. Terve. Joo. Onnistuu kyllä semmoinen. Sulla voi olla vaikka kuinka loistava tuote, sulla voi olla ihan oikea hinta, se voi olla edullisempi kuin kilpailija. Se asiakas ei halua tulla sulle, jos sulla ei ole työhyvinvointi kunnossa. Siellä on niin kamala käydä. Mutta se, että jos siellä on kaikki kunnossa, niin sulla on ihan sama, vaikka sä pyydät sitä euroa enemmän. Kahvin paikka ja koti. Täältä lähdetään sillä tavalla, että huomaa, että hei, nyt oli perjantai. Se aika ei kulu niin kuin jäitä poltellessa, vaan se tapahtuu niin, että sä tulet maanantaina töihin ja sä tajuat sitten, että maanantai on mennyt 4 päivää sitten. Tänään on perjantai ja kohta alkaa uusi viikko. Siis se menee niin nopeasti. Siihen pyritään.